Jaa, moro taas kaikille, tervetuloa World of Tanksin pariin. Elikkä viime videossa mä sanoin, että me vaihdetaan vähän nationaalisuutta ja toiselle tier 9:lle. Elikkä E7-viton. Tää on siis mahtava vehi, mä tykkään pirusti tästä. Ai, varsinkin tää naama tässä näin. Alapelti, mutta yläpelti. Elikkä tää oikeastaan on samanlainen kuin tuo Tigeri 2. Mutta tier 9. Eli tää on vähän niinku samantyylistä peliä, pystyy pelaa. Mutta tää on, pystyy myöskin menee niinku naamatusten, kuten noi ST1 ja IS8 pystyy tekemään. Eli vähän niinku brawleri. Se on vähän kömpelömpi. Vai oliko ST1 saattaa olla vähän kömpelömpi kuin tää? Tää kääntyy, meinaa on pirun nopea tätä paikallaan. Traverse Speed 30 paikallaan. Ja tuolla ST1 on 26. Plus IS8 30. Mutta venäläiset nämä tietysti ne ei pysty pivottaa, eli pyöriin ympyrää paikallaan, ne joutuu sillä lailla kääntyy yhdellä niin akselinsa ympäri sillä vähän isommalla alueella kuin tää. Niin tää on pirun hauska siitä, että tätä pystyy myöskin paikallaan menee. Mä voisin nyt ihan piruutta, niin siis mä en ole koskaan näitä ottanut, niin no ihan nää kauhean, mutta tää on nyt 7-päiväisiä näin. Täytyy ihan pirutta ottaa ne. Mä en oo koskaan näitä ottanut ennen. Mä en oo jaksanut, kun mulla on aina rahalla ollut tarvetta, mutta nyt kun ollaan näin tyhmiä, niin otetaan täältä jotain. Minkähän mä en ottaisi? Tää on kyllä hauskan näköinen. Mä otan tuo. Sitten jompikumpi näistä. Tuo. Taas nää. Vup. Vup. Dodii. Vaihettiin vähän kamoa sitten. Elikkä nyt mennään samantien siihen World Tank Viewerin ja katsellaan sieltä, minkälainen vehje tää on sit armoroinniltaan ja weakspotiltaan. Niin, ei siinä mitään, mennään sinne, mennään. No niin, elikkä taas täällä. Elikkä otetaan samantien tuota Saksa, Heavy Tank ja E7-vitonen. Ja parempi turret, ettei mitään tuu, sitten parempi ja paras pyssy. Joo, elikkä. Ei tässä oikeastaan mitään ihmeellistä, elikkä katsotaan tästä näin. Elikkä katsotaan nyt tietysti hullista taas edestä. Elikkä hulli on edestä yläpellistä 160 milliä. Ja kun katsoo slouppausta. Mä en osaa oikeasti sanoa, että jos tästä niinku ampuisi läpi. Että onko se 250 vai 300 milliä niin paksuudelta? Onko tämä nyt sitten 45 astetta vai 40 astetta vai mikä tämä on, niin joku saa laskea ne pytäkoiran lauseet ja näin, että paljon siitä tulee. Mä en osaa. Mutta silti se on piru hyvä. Mutta huonona puolella taas sitten alapelti. Se on 130 milliä paksu. Ja vaikka se on noin piru hyvin sloopattu, kuten näette, niin se on weak spotti. Se on weak spotti siitä syystä, että jos pikkusenkin ylämäessä vähän se, niin tähän menee semmoiseen tämmöiseen vähän asentoon. Niin pääsee vielä helpommin läpi. Ja huonolla puolella se, että jos ammut siinä, niin muistaakseni toi moottori saa iskua. Elikkä niinku nää samari vaihteisto on täällä edessä. Saksalaiset tankit, tyypillistä. Ne voi syttyä tulee. Mutta jos saat ton piiloon, alapelli, niin tämä on erittäin vaikea päästä läpi tästä etupellistä. Jos kultaa ammutte, niin sillä mitään väliä enää sitten armoroinnilla oikeastaan. Mutta se on hyvä. Katsotaanpa sitten tuolta vaikka träkkien alta. Mene sinä pois. Elikkä träkkien alla on 120 milliä armoria. Plus träkit. Ja träkit taitaa olla 40 milliä paksut. Eli tässä niinku on 160 milliä armurointia. Plus sitten siitä, että kun se menee tuosta trackista lävitte, niin se menettää vähän enemmän tehoa myöskin tästä. Niin tämä armurointi on aika hyvä tässä sivussakin. Varsinkin siitä hyvästä syystä, että kun sivu on suora melkein. Melkein suora, pikkasen kallallaan. Niin tämä pystyy myöskin hyvin sidescrapeaan. Jossain tässä asennossa, kun menee. Olisikohan tässä?
joku tämmöinen asento olisi varmaan hyvä. Niin side-scrappaus kyllä onnistuu tällä vehkeellä ihan hyvin. Sitten persuus. Sekin on 120 milliä. Se on weak spotti. Kuten aina, kaikilla on perse weak spotti. Paitsi Tokilla. Anyways. Eli siinä on oikeastaan hulli. Siis hullissa ei ole mitään muuta erikoista. Tämmönen laatikko vaan. Sitten mennään tohon turrettiin. Eli saksalaisilla on sinänsä aika huono turretti. Koska melkein kaikilla on tää lättänä naama. Eli pystysuora naama. Kuten noilla venäläisillä, niillä on pyöristetty ja tällä ja näin. Niin saksalaisilla on kaikilla tämmöinen naama. Niin jos sulla on enemmän penetraatio 250, niin suoraan naamaan pystyy ampumaan. Vaikka jos hulldownissa on. Niin se on kyllä pottumaista näissä vehkeissä. On monta kertaa niin joku on ampunut kultaa kautta joku Fosh 155, eli tier 10 ranskalainen, niin ampuu vain suoraan sua naamaan, niin se pääsee läpi. No, tier 10 TD on semmosia vehkeitä, että haistakaa paska. Anyways. Eli se on 252 milliä armoria tässä edessä. Vaikka tuo mantletti aika paljon vielä tilaa tosta, niin yleensä aika helposti osuu tähän. Vähän lähempää jos ampuu. Kaukaa niin on vähän vaikeampi. Mutta anyways. Sitten posket. Posket on kyllä hyvin sloupattu, jos sä katot sitä vihollista, joka ampuu sua. Niin ne on 160 milliä. Ja oikeastaan näköjään on tuo koko turretti muutenkin on 160 milliä paksu. Paitsi sitten tuo ovi tuolla, ja se taitaa olla 100 milliä paksu. Vaikka tuo ovi on 100 milliä paksu. Muuten on 160 milliä tää koko turretti. Ja edessä 152. Sitten hatchi. Kautta commander's hatchi. Sekin on 160 milliä. Paitsi se on weak spotti, koska se on näin iso ja ei niin pyöreä kautta on slopattu kuin tuo ST1. Ja kuten näitte, kun mäkin tuossa silloin ST1 ammuskelin noita hätseihin, niin pääsi aina pääsi läpi. Ja se on weak spotti. Jos sä sitä pystyt niinku veivattaa kautta piilottaa, niin hyvä on. Mutta jos et, niin kaikki pääsee sitä läpi. Ja sitten tää on turretin katto tuossa. Se on aika korkea, mutta se on hetkinen, 60 milliä paksu. Elikkä se tarvii yli 120 millisen tykin, niin se niin kuin tulee partial overmatchaus, ja sitten oikeastaan sitten kukaan ei pääse niin kuin full overmatchauksessa lävitte tosta. Se on hyvä, se on tosi hyvä. Niin se on bounceava kohta myöskin tuo. Varsinkin kun tää on korkeampi yleensä kuin kaikki muut tier 9, ei kaikki, mutta melkein, niin yleensä ne ampuu jostain vähän alempaa sua tohon noin. Niin. Helposti punchaa, paitsi jos ne tähtää tohon vitun commander-setsiin. No, siinä sitten ei enempää. Muuten se on 40 milliä paksu pää katto ja tuo yläpää tuolta ja näin päin pois. Niin, overmatchaus taas. Mutta se on erittäin vaikea ampua niihin. Mutta jos pääsee ampuun, niin yleensä pääsee läpi. Ei siinä enempää. Tää on taas tässä tämä tankviäväys. Niin mennään sitten pelaankin taas joskus. Ettei täällä taaskaan puolta tuntia odota. No niin, eli tää on taas hauska matsi tälle. Mä tykkään tällä tankilla mennä tässä kentässä, tässä moodissa. Niin tuonne. Näette kohta minkä takia. Jos se onnistuu, niin se on pirun hauska paikka. Mutta jos ei onnistu, niin mä saatan kuolla saamani tässä parin minuutin sisään. Mutta tässä näette kohta, kun mä lähden liikkeelle. Kuinka nopeasti tää kääntyy. Tää on nopeasti kääntyy. Eli tää 8. tai uusimmissa patchissa, kun sanotaan nyt näin, niin 8.9, kun se nyt oli, joo. Niin, tää menetti parhaan moottorinsa, mutta sai sitten tota maksimina ottaa enemmän. Eli se menee 40 maksimissaan niinku normaalisti. Sitten alamäessä nyt pääsee 50 jopa. Kuten näette, nytkin mennään vittu 4-5. Niin, kaikki ihan vine sitä silloin, kun nää menetti parhaan moottorinsa. Se on tää saksalaisen tankkia nerfataan ja perfataan. Se on totta kyllä, että niitä nerfattiin, mutta ne sai ton miksikä sitä nyt sanotaan? Venää, kun mulla kestää taas 2 minuuttia, kun mä saan sen päähän, niin se on se, mitkä anyways, ne kulkee paremmin niinku huonossa maastossa. Sanotaan näin. Kun ennestään.
Niin täällä tulee 103 mukana, se on ihan hyvä. Elikkä tänne. Meillä ei ole Arttua. Ei, eikä niilläkään. AMXS kauttaa hyvin. Conqueror ja Kenruuri. Konkka Kenruuri. Pisäritään teitä päälle. Tiikeri. Ammutaan tykkiin. Mutta me pidellään tätä puolta täällä näin. Pysyks sä paikallas? Konkka tulee sieltä, ampuu sitä kolmosta, ampuu huonosti. IS-8 yrittää strafeata sitä erittäin huonolla todennäköisyydellä. M100 ammutaan tykkiin. Mäkin voisin vähän vaihtaa asetta tuon takianaan. Mennään tämmösen asentoon tänne, niin se ei pysty ampumaan meitä tuohon turrettiin. Se peruuttaa, se arvas, ettei se pysty pärjäämään meille. Ammutaan ohitte. Tämä 103 tekee kyllä hyvää jälkeä myöskin. Sori, mutta sulla on viikspotti tossa naamaneessa, mutta pystytään ampumaan. Ja tähän ei tuo meidän peississä tekee. Tuo käppää myös niitä. Oi vittu, siellä käpätään meitä sitten. Pitäisikö mun tappaa toimitun IS-8 tuolta? Arvas. Mikä sä? Joo, se ampuu vaan tohon. Eikö nyt saatana saa tapettua? Vittu, ei. Vittu muuta. Ei se sata, se on puolella. Jos se nyt saamari... No se ampuu. Noin. Mä kyllä korjaan mun kommandantti. No. Et viittis mennä ihan eteen siihen. M103 tekee kyllä hyvää jälkeä, sen mä sanon, uploadit hänelle. Mitäs Conqueror yrittää tehdä? Aasilla on toi... Joo, mä... Joo, mä oon pahoillani sulle Conqueror. Sulla on toi... Kairnovin tykki. Kairnovin tuo... Turre. Kato, kenkku. Hello! Mä rämmään sut. Tök. Toinen 450. Mä rämmään sut kuoliaan. Mä en ottanut yli yhtään läpää siitä. Musta tuntuu, että tuo on joku. Stuarttia voisi yrittää. Stuarttia voisin voinut yrittää, mutta se kuoli. Joo, semmonen. Tää on piru hauska mehe. Tämmössä, no, top tierinen, niin silti. Mutta mä menen tänne niin kuin meidän basein kautta tonne vihollisten suuntaan. Mä en jaksa tuolta vasemmalta kiertää. Niillä on KV1, joka on saanut tapu. Bravo. Mä lauta siellä, se tappaa kaikki.
KV2, niin KV1 tappaa kaikki IS-3 avustuksella. Melkein. Okei, mä en näe tätä. Pitääkö mun mennä taas näyttää mallia, miten tonne rushata? Ei näköjään. Se on jahtitiikeri näköjään. Ammutaanko random shotti tonne? Totta kai me ammutaan random shotti tonne. Vähän tällä lailla. Hehe, ei mitään. Oli pakko yrittää. PC. Pitäisköhän... Mä en oikein noista WC-luokan vehkeistäkään niin kauheasti välit. Katta noista kiinalaista. Se meni kiven taakse. Pieni näkyy tuo, mutta... 95 hamburäkkäs. Sehän toi 5-4 pöydään. Aivan tukilta KV1! It's my... fuck. YOLO! Ei mennys rikki. Mikähän se meni? Tai missä se on? Mä teen tämmösen, mitä noin yleensä kukaan muu ei tee. Mä lähden vastakkaisen suuntaan. Okei, siellä on IS, mutta IS, VS, 5-0. Ei, ei. Okei, käydään vilkaisen tuolta, mihin toi pingas. Jossa sattumoisin on päässyt tänne. Tää on yllättävän nopea vehje, vaikka tää menetti parhaan moottorinsa silloin joskus. Käydäänpäs kattoon täältä, missä... Onks tässä mitään? Kaikki ainakin etsii joka suunnasta. Se on hyvä merkki. Mikä helvettiin se on mennyt? Okei, se on tuo. Se ihme nurkassa se oikein on. No, löytyy ainakin. Täällä, siis tää on piruhaus, kun tää pääsee niin jumalattoman nopeeta, niin tää pystyy rämmää. Juurikin tuossa kun alamäessä tänne Kenruurioon ja Versuksiin, niin 450 tai 460 jotain. Sen takia tää on pirun hauska. Painaa, onko se jotain 80 kiloa? Tai kilo, tonnia. Joo, se on siinä taas tämä. Eiks tää ollu ikään matsi? Tais olla. Träkkiä. Träkki. En saanut eniten expa. M3 kyllä sai tosi hyvin. Se ansaitsi sen kyllä. Ei siinä mitään. Aina ei voi olla paras. Ha. Joo. Käy siinä enempää. Mä menen taas päähän matsiin ja sitten tosiaan jossain kohtaa sitten mä teen taas sen frapsi pois päältä ja päälle takaisin. Kone on niin paska, ettei se jaksa pyörittää. Taas tämmönen. Mikä tässä oikein on, että mä pääsen tämmöisiin matseihin tällä? Yleensä mä oon satana tuo jossain viimeisimpien joukossa. Tiedekymppiä vastaan ja näin. Elikkä tässä taas tulee tää pieni paussi. No niin, elikkä takaisin. 20 sekkaa taas tuossa. Se on hyvä tapa kyllä katsoa tuosta 20 sekkaa, niin sitten rupeaa puhua paskaa, niin pystyy tän Frapsiin ja Audacityin laittaa samalle linjalle. Aiemmin oli vähän vaikeuksia sen kanssa, kun mä joskus käytin tota Frapsia pelkästään tän puhumiseen, niin... Se yleensä toi äänet meni niinku... Joko ton puheääni läppäs niinku ton... mun peliäänien kanssa taikka sitten toi toisinpäin. Niin nyt kun ne on erikseen, mä pystyn niinku vaihtamaan niiden äänen voimakkuutta niin paljon kuin mä haluun. Okei, Leopardi menee tuonne scouttaan, eli mun pitää säkkiä päästä tänne, kun tuolta joku aina ampuu.
Janoa Pattoni nähtiin ja Pattoni saa päähänsä. Fuck. Mä tiesin, ei olisi pitänyt jäädä tuolla. Ei olisi pitänyt jäädä tuolla. Meidän tuolla on aina joku skauttaamassa. Se kiertää tuolta takaa, joo. Mäpäs teen tällään. Ähä, ohi meni possu. Niistä nää on, tietysti. Mä teen itsemurhan melkein tässä. Mutta sillä ei ole väliä, teenkö mä itsemurhan vai pysynkö elossa. Mennään, mä haluan jäädä, mennä tänne. Täältä ei pysty ampuun artut. Tänne ei pysty tuolta ampuun. Ja tästä pystyy ampuun tonne. Ja tonne noin. Tää on mä tykkään tästä paikasta olla. Kaikki tähän ei sovellu, mutta mä uskoisin, että tää soveltuu jotenkin. Okei, siellä on. Osta. Mä olin huonossa asennossa, kyllä mun olisi pitänyt mennä vähän tänne päin, niin näin. Ollaanpas tässä tällä enää. Jos toi jäskasi näyttää naamansa, niin... Okei, okay, siellä on. Okei, okay, E50. Ollaanpas tämä enää. IS-3 sai ammuräkistä. IS-3 on toi, tai IS-luokilla toi ammuräkki on semmonen juttu, että ne ei tykkää ammuräkistä. Tai ammuräkkäyksestä. Hiano. Ammut sen persuuksien. Kolmonen ei näyttänyt vielä naamansa. 50 menee tonne. Fuck this shit, man. I'm coming after you. Hello, asshole. Sori, mutta mä en jää tuleen makaamaan. Ainakaan niin paljon. Ha. Tässä vähän pidättelen näitä täällä. Okei, se on noin. Ei sen väliä. Okei, tuo on isuja nää kumppanit. Mä pysyn tässä enää. Mä katselen näitä täällä. Jos ne tulee tuolta persuuksista, niin kuten näyttää, että tästä tuleekin, niin mä käännyn. Okei, näin. Okei, se ei tullutkaan tänne. Tuuksia tänne. Mennään näin. Sehän on ohitte. Mulla on yksi mahdollisuus ampua sitä, jos ei toi IS-2 tuu tänne. Se ampuu vähän liian nopeeta. Mä oon käyttänyt mun repar-kitin. Peruutetaan pois tästä. Ihan toi ELC vieläkin elossa. Fuck, mä olisin halunnut ELC:tä. Mene pois. Okei, 5-4 on tuolta tulossa kuin paska. Mennäänpäs näin. Se on ohitte, hienoa. Nyt mä haluan kyllä käpätä, että mä en meinaa halua tätä hävitä. Jes, me saatiin tää. Hienoa. Jos mä pysyn hengissä, niin mä oon hyvä. Mä oon hyvä. Vittu, mä oon hyvä. Oi. Mä pysyn elossa 60. Vitun putki näkyy. Ai voi. Noni. Ei mitään. Mä en ihan saanut tätä isua träkättyä tonne. Mutta se tehtiin eniten lämää. Kaikki pelasi ihan hyvin. Noitten M103 teki aika hyvää jälkeä kyllä. Kuinkas nopeita toi muuten ampuu? Mä rupes mielenkiintoilla kattoon. Elikkä M103 paras pyssy. 5,36 rate of fire. Elikkä se olisi niin kuin 12.
4 olisi 12. Yksi roundi vie vielä, eli 5 jaettuna 60. 6. Eikä ku. Hällä väliä, mä teen taas sen paussisysteemi kohta. No niin. Mihinkä me jäätiin niin, että 5,36. 5 roundia pitäisi paukuttaa tuohon 60 sekuntia. Elikkä... Fuck. My fucking fuck. Onks sitten se joka 15 sekkaa? 2T6 2A. Täällä on kyllä E7-pitosia aika paljon. Aika paljon kyllä 7-pitosia. Matkan varrella. Tönnitäänpä sitä hitaampaa meikäläistä. Mä oon nopeampi kuin ne! Niillä on huonommat skillit kuin mulla. Mene, mene, boss, mene! Neljä E7-pitosta tulee tänne. Oi, monta niillä YKK, niin 7, meillä on YKK, niin 7 E7-pitosta. Täällä on 14 E7-pitosta. No meillä on 2 löyveä. Meillä on 1 tierkasi vaan, meillä on 3 tierkasi. Pitun premium part. No niillä on ainakin yksi TD vaan sieltä. Se on plussa. Ja tää on pottumainen kenttä, jos tässä on hirveästi TD:t. Mä en oikein tiedä mitä mä... No, annetaan nyt ton mennä ja katosta tonne. Mä haluan tänne mennä. 6-2 on siellä. Vielä on ihan pirutta. No toi 6-2 on vittu. EKB. Kasvattakaa nyt pallit itsellenne ja tulkaa tänne päin. No. Mä en oo mikään tommonen nyyppä, joka vaan jää ysväämään. Mä haluan tehdä jälkeenkin jotain järkevää. Kelpas tuonne. Ei mennyt, mä arvasin. Okei, tuo vasemmalla on joku pelle. Otan mä siihen piruutta. Tää kyllä... Okei, hienoa. Mä tulinkin hyvään aikaan tänne. Mä otan mä sua trackin. Mä turretin edessä. Pelotellaan se pois tuolta meidän E7-vitosen niskasta. Vittu se ehti tuolla. Se 103 meni täällä jossain. Okei, noin vielä elossa tuolla. 62 lähti tänne oikealle. Ei noin vielä tuolla elossa kyllä. VK sai turpaansa, vähän palokin tossa. Pitäisikö mun... Okei, se 62 meni tonne. Vasemman puolen näyttäis vähän niinku ryssäyksestä. Tai ryssäykseltä. Ei. Okei, se on vieläkin siellä. Ja ST1, mennäänpä sinne. Noin saa kattella tonne, mä menen pidättelemään näitä, ettei nää pääse ampumaan meitä. Mutta eihän näin nopeesti. Okei, alapelti. Tuolta! Hieno, te saitte sen. Pitu hieno.
jano. Menikö pupuk pöksyynä sitten? Parempi olla. Okei, se ampui multa moottori. Ha! My gun absorbs your shots like a boss. Something just shot me in the ass! Again! I'm so freaking dead! Uh-oh. Joo. Ei mitään. Tää oli ihan hauskaa tällä niinku vähän niinku... Ampuuks muuten mua oma? No sen näkee sitten lopussa vasta. Mä oon hienosti kyllä muurina tossa noin meidän 75. Mutta eiks noin... Minkä takia toikin tuli? Ois auttanut tota... Ei 75. Ja nyt ei se kyllä saa... Joo, tai päähän se. Mä sain ainakin osuttua tonne. Mitäs toi? Okei, se on. Täytyy vähän pingata tonne, että noin... Auttais tätä. Ammu se! Hiano, se ei kyllä osunut tähän. Ammu se. Hiano, poika. Meidän 75 alkaa loppua. Hei, näette, meidän 62 on vielä elossa. Mä oon tällä HP, että melkein 20. Tuolla on enää 175. Missähän ne kaikki? On varmaan tuolla. Ois pitänyt katsoa, sori. Tän takia nää E-setepitiset on hauska, että kun... Mä kuolen. Kill you, Björk. What? Mutta kun... Ainut huono puoli näissä pelaajissa on just tää, että kukaan ei uskalla mennä. Siis... Kukaan ei niinku uskalla koskaan hyökätä. Okei, se ei päässyt läpi ja nyt tää kyllä saa päähänsä aika pahasti. Jos se toi rämmää tänne, niin sitten saa vielä pahasti. Ehti ampu, hieno. Mä kattelen tätä 6-2 toimintaa. Pitää vähän harjoitella itsekin silloin, kun saa 5-4. Jos noin meidän... Nuo tuolta... Mitä vittua IS-8 tekee tuolla? Okei, jos te pystytte ampumaan niitä, ehkä se on sitten hyvä, mutta kun... No saatana aina kämppiä tuolla. No... Ei voi mitään, ihmiset pelaa miten pelaa, mutta se on aina potuttaa katsoa tommosia. No, että Jaak Panterinkin on vielä elossa. 2 minuuttia me tarvitaan hävitä tää kyllä. Ei se, että melkein täysin oleva IS. Ei kun se eteenpäin. Ei uskalla mennä. Löve. No, se ei oikein pysty tuo mitään tekemään tuo kauemmas. Mutta pystyy ampumaan piru hyvin näitä. M103 kämppii. IS-8 kämppii. Siis, tässä on huono puoli siitä tässä, niinku, onks tää nyt kuukauden mittainen tää missioilit. Mutta se pitää selvitä se 7 mistä tehtävää. Niin kaikki jää sillä vaan kämppiin. Vaikka mikä tankki olisi, niin ne jää johonkin nurkkaan vaan kämppiin ja toivoo, että toi peli loppuisi. Kautta aika loppuisi ja ne olisi vielä hengissä. Kuten tässäkin tapahtuu. No, näköjään kyllä ne yrittää ainakin tulla eteenpäin. Joo, minuutti aikaa, ei tätä ehitä mihinkään. Onks nää... Ei nää platforms. Ai voi voi teitä poikaraukkoja. Ampukaa ku tota H-etä siihen, niin se kuvailis.
Ei sitten. Ei se varmaan näe sitä. No ei voi kauheasti valittaa, kun muutama peli on hyvin mennyt. Niin. Ei ne uskalla, kaikki vaan nysvää täällä näin. Ja tämän takia mä oon aina se oikeastaan se eniten saava, XP:tä saava ihminen kautta pelaaja, kun mä menen sinne niin kuin naama persuuksissa eteenpäin. Oliks tää nyt toinen vai kolmas matchi? Katsotaas. 7-5. Joo, tää oli kolmas. Mä olen aikakin ihan sekasin. Mutta se jäätiin plussalle. Okei, mä en saanut nyt eniten expaa, kun toi löyvä veti hirveet ammuskelut tuolta noin. Se saa ihan hyvin. Kuten näet, 526 lämää tehen. No IS-8 sai, mutta kun se snaippaili vaan siellä, niin... 20 ammusta, 16 osu, 2,5 tonnia lämää. 7 ammuttu, 7 osumaa, 2,5 tonnia melkein saatu lämää. Ampuks tää saatana H-etä vaan? En tiiä. Anyways. Hävittiin, mutta pari muuta matsi oli tosi hyvin menty. Sitten tää oli taas tässä E75-matsi, niin seuraavalla kerralla taas vaihdetaan johonkin muuhun. Katsellaan taas silloin, se on moro.